Alkoi aika nuoruuden ja loppui leikit lapsuuden. Oli kesä 19 ja 69 rippikoulu käytiin ja juhlat juhlittiin. Kesä vielä kotona vietettiin. Syksyllä alkoi aika uusi, kun kaupunkiin asumaan vei tie. Lahteen ammattia oppimaan, sähköasentajaksi lukemaan. 3 päivää teoriaa, sitten 2 työpäivää. Tää aika nuoruuden toi elämään niin suuren muutoksen. Aseman takana asuttiin, kämppäkaverin kanssa elettiin. Huovilan kadun puutalossa yläkerran hellahuoneessa. Se talo nyt jo purettu on, rakennettu uusia tilalle sen. Aina arjet koulua käytiin, ahkerana opiskeltiin. Koulumatka jalan kuljettiin. Koululle ajoissa saavuttiin, näin 3 vuotta koulussa kului. Viimein myös valmistuttiin. Aika nuoruuden toi elämään uuden haasteen. Apon sähkömoottoriosasto, ensimmäinen työpaikkani on. Moottoreita korjailen, aika kului muutamien vuosien. Käämien ja juottain, johdot kiinni moottorien. Viikonloppuisin palattiin maisemiin lapsuuden. Kesälauantaisin suunnattiin Kullasvuoren tansseihin. Kävellen kilometrit talsittiin ja tanssilavalle kiivettiin. Mä ujo poika olin niin, tyttöjä arkailen katseltiin. Kostin kioskista nakit ostettiin. Niitä sinapin kanssa maisteltiin. Kullasvuoren huipulta maisemia katseltiin.